ottelun. Ottelijat sinisessä kulmassa Jyväskylästä. Niila Nouse Pohja punaisessa kulmassa. Jämsästä Jonas Mattsson. Tämä kohdalla on vielä tässä ottelussa Jari Kunnan. Näistä yö joo!
Camara. Augusto Tenasta.
punaisena Joonas Matson Jämsästä ja sinisessä kulmassa Timo Mousapuu Jyväskylästä. Ja voitto menee siniseen kulmaan, Timo Mousapuu! Tuossa puolella noin 15 minuutin kulttua sinisessä kulmassa Tampereelta Outi Tamminen ja tulaisen kulmaan Jämsästä Jonna Aho. Nauttikaa ihanasta Suomen kesästä ja palatkaa tuolta ottelun alussa tänne.